Perinteisten laitetestien sijaan mobiilipoki katsastaa tällä kertaa iPhone-puhelimille suunnatun Toast-suojakuoren, joka on valmistettu aidosta puusta. Se on yhteensopiva iPhone 4, 4S ja 5 mallien sekä iPadin kanssa. Kuoren kiinnitys tapahtuu suojakalvojen tavoin liimapinnan avulla ja sen asettelemiseen ennen kiinnittämistä kannattaa käyttää aikaa, jotta sen saa istumaan takakanteen mahdollisimman hyvin. Jos ensimmäinen kiinnitysyritys tuottaa totaalisen katastrofin, voi kuoren valmistajan mukaan irrottaa hellävaraisesti ja kiinnittää uudestaan. Toast-suojat on kehittänyt suomalaiset sukujuuret omaava Matthias Brecker, joka asuu tällä hetkellä Yhdysvalloissa, jossa myös kuoret valmistetaan. Suomessa Toast-kuoria myy ainakin greenmonkey.fi-verkkokauppa, joka on hinnoitellut iPhone-kuoren 39 euroon ja iPad-kuoren 49 euroon. Valmistaja tarjoaa muutamia valmiita kuviointeja kuoreen, jonka lisäksi se on saatavilla myös täysin tasaisella pinnoitteella. Toast yllätti allekirjoittaneen positiivisesti. Kunhan kuoren asettelun viitsii käyttää hetken, saa siitä mitä loistavimman suojan iPhonelle. Parasta Toastissa on kuitenkin materiaali, joka näin viilenevillä syyskeleillä on mitä mainioin. Se luo mukavasti kitkaa puhelimen käden välille, sekä on huomattavasti alumiinia lämpimämmän tuntuinen kädessä. Yhteenvetona voin todeta kuoren onnistuneeksi ratkaisuksi. Se on mukavan persoonallinen sekä kaiken lisäksi yhteensopiva Pamper-suojien kanssa. Toisin sanoen, jos harkitset siis iPhonen takakuoren suojaamista hieman persoonallisemmalla ratkaisulla, kannattaa ehdottomasti katsastaa Toast.